laittamaan tähän meidän apajille ensimmäinen verkon naru. Hondamies oottelee jo tuolla. Tässä on. Tämä on niin sanotusti syvää päätä häi. Kokattaa tuon naru tuolta noin. Tästä vetonaru sitten. Sitten meillä on viemäriputkista tehty tämmönen juttu, mikä tuonne jääväliin menee. Eli naru ei veä tuonne jään reunaan semmoista urraa. Ei oo niitä pelkoja, että se jäätyisi tuonne jään reunaan sitten takaisin lähteessä. Ja sitten tässä on verkon ala aina meillä naruna, niin tämä aina puottaa sen suoraksi ja sitten on useampi metri ihan tämmöstä kelluvaa narua, niin se ei paina sitä verkon päätä siellä. Sitten pohjassa suppuu painonaru. Noin. Tuopotetaan tuonne ja laitetaan tämä suoraan. Heilautetaan tuonne kättä, se huomaa. Vetää. Lähdetään kahtamaan. Joko siellä on ensimmäinen kala jäällä? Ei oo vielä. Laittaa pyörimään, katsotaan minkälainen pätkä siitä tullaan. Olisiko sitä sen verran luottoa, että se tuo puukot? Sieltähän se, niinhän se matikka on tuiskulla mennyt. Tehdään tuosta kalan pesääri. Ei ne kyllä tällä kelillä jää pieniä. Ei. Niin hyvin tähän sotkuihin. Onko sillä suussa vielä? Tämä verkko meni nyt tästä jostain 10 metristä 15. Ja tuo on tuolla rannassa 4-5 metriä ja tuonne puttoo 15. Siinäkö se olisi? Mitä keito joku tekee? Se voi olla se hommahan se on selvä. Jäähän tässä se yläaine. Ei tämä oikein. Ihan niks naks. Ja loput oikein ja viikon aikana. On sillä vielä vähän. Ei muuta. No niin, hei, se on. Tämähän on nyt hyvin antanut tämä syvä vielä. No niin, nuoksessa. Yhtäkö. Minä nykäisin ainakin tuossa järjestä. Ettei jäänyt kiinni.
käsiin. Niin. Sitten katsotaan ala-aina. Tämä on 5 ja 5 korkea, 60 pitkä. Otta. Ne kuuluu nyt kaikki noissa on huonot jutut. Eikö se varmaan otti? On siellä joku. Kato noussut siellä. Kuham. 2. Toinen on vähän jo jäykistynyt. Ei se mennyt miksikään. Se toinen, se on näkyy ainakin potkiva, mutta toinen on jo mennyt jäykkään, kun se näkyy tuolla ala-ainassa. Niin ei sitä se ottaa noita puukkoja otettu esille. Joko se lähtee sitten. Tuolta. Sitten vielä toi. Nämä on vähän siinä. Tarvilee jo ja kahta. Ei se niin mene vaikka se levitellä. Niin. Häh? Tässä ei oo kyllä edes sotkua. Nähdään sieltä, missä se nousi. Ei siinä kyllä ei oo semmoista myttyä. Nykästään suoraksi ja katsottaa viikon päässä. Siellähän se on pussilla pitämässä. Joo, minäpä lähden vetämään sen narun. Noniin, ja nyt se vetään tästä naru suoraksi ja verkko takaisin. Vetään tuonne seuraavalle verkolle ja katsotaan sitten kameran päälle mitä tulee siellä, jos tulee.